Joo, eli siinä vaihdettiin kärkipyörästä laakeri meni, niin se jotkähti jummiin mennä, niin vaihdettiin laippa siihen uusi niin pyörii ketju siinä vähän paremmin. No minä oon Tuukka ja minä ajan metsätyö Markopilan motoa, niin oon lapsuuteni viettänyt maatilalla. Niin siellähän sitä kun luonnollisesti mehtää on, niin siellä aina oli kerran vuoteen joku kone kitkemässä niitä risuukoita nuriin, niin kylläpähän siellä silloin pihka tuoksuu. Minä silloin joskus aikoinaan sinne mehtäkouluun hain ja sinne pääsin ja siellä sitten oli ensimmäiset vuodet harjoiteltiin vähän teoriaa ja manuaalista puun korjuuta. Että ihan perusteita, että mitä täällä metässä tehdään ja miksi. Sittenpä siellä alettiin pikkuhiljaa, kun alkoi näyttämään siltä, että tietää mitä suurin piirtein täällä olisi tarkoitus tehdä, niin tähän konehommaankin valjastautua. Ja ensin ajeltiin ajokoneella ja sitten kun se homma luonnistui, niin siirryttiin motolle, ketkä sinne halusi. Ja ruvettiin harjoittelemaan sitä puunkaattoa motolla. Me ollaan tässä Juankosken kuppeella ja avohakkuukuvio on semmonen kuusikkovaltainen. Sitä laitetaan uudistuskuntoon. No yleensä moto luonnollisesti tulee vähän aina eiltä käsin tänne. Ja mitä nyt siinä on puutavaralajia ja sitten yleensä jos siellä on maaomistajalla jonkunnäköisiä toiveita sen leimikon suhteen ollut, niin sitten niitä välitetään tietoja, jos tarvii jotain polttopuita tai muita risuja sieltä kerätä, niin silloin me just tuossa aamulla Josetan kanssa käytiin läpi, että minkälainen tilanne täällä on. Tällä kyseisellä kohteella niin täältä menee energiaranka ja havut kerätään pois. Että niitä myös siinä sumplittiin ja sitten täällä vähän millä nurkalla moto käy tekemässä, niin sitten jos on useampi ajokone, niin opastetaan, että missä kannattaisi mahdollisesti käydä kummankin vuorotelle ajamassa, että ei tarvitse olla vierekkäin tuolla hämmentämässä puomit vastakkain. Tästä minä ruppaan tätä metikköä niittämään nurite. Tämä on vähän tämmöstä vaihtelevan kokoista. Täällä on näitä isompia puita vielä pystyssä ja sitten sinne on aika paljon päässyt, kun harvennukset jäänyt tekemättä, niin tätä pienempää tuonne alle kasvamaan riukuuntumaan. Niin mä voin tästä pitää selkota ottaa kaikki pois, mitä on lupaa ottaa. No kyllähän ne kannattaa ajallaan harventaa metsät, että kyllä se mehtä tykkää kun sitä hakataan, että ei se männöö pilalle kun sinne ei minkäännäköisiä hoitotoimenpiteitä tee. Ja tässäkin oli hyvä on harvennuskuviota tuossa samalla maanomistajalla, niin tuossa just raivuukot tuolla pyörii, kun sinne ei kerta kaikkiaan moto mahu menemään sinne risujen väliin. Että niitä raivausteitakin hoidetaan.
kun ne vähän tuppaa jäämään monella suorittamatta, niin sillä saa paljon paremman näköisen metän sinne jäämään, kun se joskus maltetaan raivata, niin se konekuski näkee siellä silloin ottaa niitä puita. Ei tarvi heti tunnustella tuolla kouralla, että missä ne on. Olen ehkä siinä mielessä onnekas, että minä soitin tälle nykyiselle yrittäjälle ja kysyin, että olisiko jotain hallillakaisu hommia, ja tässä minä lakasen niitä lattioita vieläkin. Pääsin suorilta oikeastaan motolle harjoittelemaan ja siitäpä lähtiin. Sitä on täällä tullut jo useampi vuosi oltua. En minä tiedä, voiko sitä jotain päätellä, jos minä täällä on 6 vuotta taitaa olla, kun sopimus kirjoitettiin, että minusta on hyvä työporukka ollut, missä on puuhattu jo tietysti, kun ei paremmasta tietoa, niin silloin se on näillä eväillä mentävä. Taisin tulla johonkin kesälomaa tuuraajaksi suoraan ja heitettiin vaan koneen kyytiin. Siitä pikkuhiljaa sitten vuorokaverit opasti ja neuvoi aina erilaisia tapoja, että mitenkä he hoitavat asiat. Ja sitten kun sieltä aina nappaa itselleen semmosia mieluisia ja toimivaksi todettuja tapoja, niin siitä se sitten alkaa. Ja kun tulee positiivista palautetta maanomistajilta ja vuorokavereilta ja yrittäjältä, niin sitä tietää silloin, että suurin piirtein jotain oikein tekee. Siitähän se on sitä itsevarmuudesta kiinni, että mitenkä täällä alkaa sitten tulosta tulemaan koskaan. Että ei se, jos ei ole varma tekemisissä ja empii koko ajan, että mitähän minä nyt täällä tekisin, niin se ei silloin oikein lähde liikenteeseen missään vaiheessa. Sitä itsevarmuutta kun siihen tekemiseen saa, niin täällä työpaikallahan se vasta alkaa sitten karttumaan, ainakin minun kohdalla. Että se niin vähälle jää siellä koululla, että siinä ei kerkiä oikein mihinkään. Kyllähän tässä ei ole kahta samanlaista päivää, ja ehkä minusta suurimman haasteen luo nykyään nuo erinäiset keliolosuhteet. Ja että kun pari kertaa vuoteen alkaa vähän vettä enemmän satamaan ja maasto sulaamaan, niin se sitten rajoittaa ja luo omat haasteensa, että koneet pysyy pinnalla ja ei hirmuisia vaarioita tänne jäävään puustoon, ja sitten kun tätä puuta tätä korjataan pois, niin onhan täällä tietysti aina ei koneesta tiedä, että se saattaa olla. Yleensä talvella alkaa tulla sitten kaiken näköisiä remontteja tähän, kun lämpötilan vaihteluja alkaa tulla. Huoltotyöt, niihin nyt onneksi sai perusta aika hyvin koululta. Että siellä nyt sitä koneen korjausta, niin se nyt onnistuu ihan hyvä, että tietää ja koneen tekniikkaa ja muuta, miten se toimii. Niin se on hyvä, kun sen koululta sai, niin täällä nyt suurin piirtein pystyy tekemään hyvin paljon itsekin, kun tietää vaan sen perustekniikan, miten se toimii ja miten nyt letku vaihdetaan. No kyllähän tässä on siinä mielessä hyvä nuo, ketkä enemmän ja useita vuosia on koneetta jo ajanut. Hyvin suoraan todennäköisyydellä aina on ollut mahdollisesti se remontti, mikä on itsellä ainakin silloin alkuaikoina saattoi tulla jotain ihme ilmoituksia koneantoja. Vähän minä niistä tiedän hölökäsen pöllästä, niin sitten kun soitti vuorokaverille tai kuka nyt täällä enemmän on koneella ajanut, niin se osasi sanoa ihan ilman mitään, niin pelkästään siitä puhelimen välityksellä, että mitä kannattaa ruveta tekemään. Minusta se homma toimii sillä vissiin hyvin, että sitä tietoa jaetaan eikä pimitetä itsellään. Siinä ei silloin ikinä kukaan opi mitään, jos kaikki vaan myhäilee ja pitää salaisuudet itsellään. Sitten jos sattuu kouluun pääsemään ja joskus sen koulunkin suorittamaan ja ihan kunnialla ja tulee hetki, että pitää lähteä hakemaan niitä työpaikkoja ja kyselemään, niin se vaan kannattaa soitella eri firmoihin, vaikka siltä tulee kielteisiä päätöksiä, niin sieltä voi silti aina vinkkejä kysellä, jos joku yrittäjä tarvitsisi kuskia, niin sieltä saattaa aina putkahtaa semmosia tiedonjyviä, niin että se kun vaan soittelee, niin kyllä se sitten joskus kala nappaa koukkuun. Onhan tämä niinku itsenäistä työtä ja täällä saa aika hyvin rauhakseen olla niin halutessaan. Niin jos osaa ja tulee toimeen itekseen ja
osaa tehdä päätöksiä, niin tämä on ihan varten otettava vaihtoehto. Ja mikäs täällä mukavampi kuin luonnonhelmassa saa päivät viettää, niin no kannattaa vaan rohkeasti, jos siltä tuntuu, että kone tai luonto kiinnostaa, niin kyllä kannattaa ehdottomasti lähteä kokeilemaan. Että ei täällä minulla ole vielä semmoista päivää ollut, että ei tekis mieli aamusilla kun herään, niin mehtään lähtee. Kyllä minä tänne vielä maanantaina meinasin tulla kahtomaan, että mitä täällä näkyy.